Terve, tässä Sami ja Lauri. Me olemme Thy Kingdom Will Burn. Ja sä katsot vanhan heviäjän turinoita. Terve ja tervetuloa vanhan heviäjän turinoitten treenikämppähaastattelusarjan seuraavaan osaan. Ja tällä kertaa ollaan toiseen kertaan jo oikeastaan Thy Kingdom Will Burnin treeniksellä Kouvolassa. Ja miksi ollaan täällä on se, että viikon päästä perjantaina julkaistaan 3. levy. Kyllä. Näin on. Tervetuloa taas. No, Kiitos, että pääsit. totta kai. Kyllä tämä oli hieno homma. Ja itse asiassa käytiin tuossa reilu kuukausi kuuntelemassa ennakkokuuntelutilaisuudessa levy, niin oli kyllä mahtavaa settiä tulossa. Kiitos. No kertokaa nyt tulevasta levystä sitten. Tulevan levyn valmistelut alkoi jo varmaan siinä ennen edellisen levyn julkaisua. Niin. Ensimmäiset biisit tuli silloin joskus varmaan jo. Sitten ollaan työstetty nyt syvällisesti ja suurella intohimolla eteenpäin. Ja tällä kertaa haluttiin tehdä niinku oikein silleen hyvin kaikki, että mitä ei jätetty niinku silleen, että sen jäisi joku vituttamaan. Niin. Kaikki kohdat käytiin läpi ja kaikki demmot käytiin tarkkaan läpi ja hiottiin reeneissä tosi paljon niitä biisejä. Enemmän kuin koskaan ennen. Joo, joskus ollaan menty studioon myös silleenkin, että ei olla tyyliin soitettu edes biisiä kertaakaan reenissä yhdessä. Niin joo. Taisiko olla ekan levyn aikaan silloin, että mentiin Samin kanssa kahdestaan vaan studioon ja soitettiin se sieltä. Katsottiin rummut suurin piirtein läpi, että kyllä. tämä menee. En nyt muista mikä kipale se oli silloin, mutta että nyt tuli kyllä tehtyä ja pirun tyytyväinen pitää olla kyllä sellaiseen suorittamiseen, mitä bändi on tässä levyyn saanut tehtyä, että minusta joka ukko on ottanut sellaisen ison harppauksen kyllä niin kuin soitannollisesti ja pistän ihan kyllä parastaa kaikki, että omasta puolesta täytyy sanoa, että pirun vaikea levy oli soittaa, että kyllä niin kuin Haastetta itselleenkin. kyllä joo, nimenomaan. Aina pitää olla vähän. Kyllä. Joo, ja tuntuu, että joka levy nostaa vaan sit tasoa silleen, että kohtaan tässä pitää olla joku Kai Hahto, että saa soitettua näitä levyjä enää. Että. Portnoy vähintään. Niin, joo, mutta että kyllä siis haastetta oli ja se oli hyvä, koska se kehittää kuitenkin sitä aina soittajana ja muusikkona muutenkin. Kyllä. Että. Ja itse asiassa just se, että mitä nyt on levyä kuunnellut, työ lähetitte ennakkokuuntelua sitä mullekin vielä tässä viime viikolla, niin se, että se niin kun just näkee, että kuinka niin kun ihan kehitys on ottanut isoja askeleita kyllä eteenpäin. Niin kun biisien kannalta ja soitannollisestikin varmasti. Ehkä nämä kiertueet ja vuodet, mitä tässä nyt on ollut kasassa, niin on tehneet tuloksensa. On niinku alkanut hioutua bändi enemmän ja enemmän kasaan ja tietää, mitä kukakin hallitsee ja pystyy soittamaan. Ja Joo, ja kyllä täytyy sanoa, että Esa nyt on tehnyt pari biisiä tolle uudelleen levylle ja Sami on tehnyt aikaisemmin aina kaikki, niin silloin ehkä sellainen, ne on aika erilaisia ne Esan biisit ja täytyy sanoa, että ne oli se suurin haaste mulle tällä levyllä, niin kuin henkilökohtaisesti ainakin, että sieltä tuli vähän sellaista kikkeliheviä jopa. Että. Niin. sieltä tottunut jo soittaa niitä minun tyylillisiä. Ja sitten kun Esa tekee vähän oman tyylillisiä, niin sitten se on aina, tälleenkö nämä menee? Mitäs tälleen soitetaan? Ensimmäisen kerran, kun nekin demot kuuli, olin vaan huulipyöreänä, että kukahan nämä soittaa levylle nämä biisit. Mutta kyllä ne nyt meni levylle ja reeneissäkin menee. Että kyllä mä, jotain on tapahtunut. Kehitystä. Kyllä. Ja yksi, mistä mä niin oli silloin ennakkokuuntelussa, että eikö Esa ollut tehnyt nämä orkestraatiotkin? Joo. Niin mun mielestä siellä oli hienoja niitä orkestraatioita niissä biiseissä kyllä. Joo, sieltä tuli muutaman kerran sellainen, että tällaisen mä tein. Onko liikaa? Ei, tein vaan lisää. Ihan niin paljon kuin vaan sielu sietää, antaa tulla vaan. Joo, että sä ainakin mun mielestä antoi niinku tosi paljon niihin biiseihin. Joo, itse tykkään hyvin paljon, että on kunnon orkestraatioita biiseissä ja hienoja sellaisia tunnelmia tulee. Kyllä. Tuo on niin paljon tunnelmaa lisää niihin biiseihin. On joo, kyllä, ehdottomasti.
Joo, ja kyllä se taisi aikaakin käyttää niihin hirveästi, että sanoiko se jossain kohtaa, että varmaan niin toista 100 tuntia se on käyttänyt niihin, että on niitä tehty. Hiottu timanttiseen Kyllä, kuntoon. kyllä. No sitten yksi, mikä oli itselle ainakin yllätys, oli ehkä niinku biiseistä tämä levyn päättävä biisi. Sydänyö. Sydänyö. Elikkä taisi olla ensimmäinen biisi ihan suomeksi teiltä. Kyllä se oli. Se syntyi vähän vahingossa. Silleen, että minä jotain riffiä tapailin ja sitten aloin vaan laulaskeleen suomeksi. Ei ollut niinku, ajattelin, että käännän englanniksi, mutta se jotenkin vaan se biisi vaati, että nämä pitää laulaa suomeksi tämä biisi. Että se ei tuntunut oikealta, että siinä olisi ollut englantia. Niin joo. Laulettu. Itse asiassa täytyy sanoa, että yksi ehkä meikäläiseltä niinku lempparibiisejä levyltä, että on monta hyvää, mutta se on jotenkin, se tuo omanlaisen vivan siihen biisiin just se, että kun se lauletaan suomeksi. Yksi kaveri kerkesi jo sanoikin, kuka sit oli kans silloin saunoilla kuuntelemassa, että työ ja laulatte jätkät väärällä kielellä, että tää suomi toimii pirun hyvin. Joo. Että kyllä on niinku muutkin dikkailu sit Sydänyötä ja tykkään kyllä itsekin, että kyllä se on mun mielestä kans levyn yksi vahvimpia biisejä. Niin joo. Ja sitten varmaan niinku mielenkiintoinen lähteä, jos settilistaa tulee, niin varmaan jossain ulkomaillakin, niin se voi vähän aiheuttaa, niin kun, että mietitään, että mitäs tää. On ollut paljon bändejä. Rotting Christ laulaa omalla kielellään ja Behemottikin taitaa laulaa monessa biisissä omalla kielellään. Ja silleen. Joo, kyllä se, eihän se tänä päivänä ei se ole mikään uusi juttu sinänsä, että laulaa suomeksi. Mutta laulaahan Wolfhardilla on suomenkielisiä lauluja. Joo, kyllä. Mutta se on just silleen tavallaan hyvä, että se ehkä pysyy siinä niin kuin pien mauste kirsikkakakun päälle. Niin kuin, että jaha. Niin. Esitellään suomea myös tavallaan. Kyllä. Joo, ja kyllähän kun suomeksi laulaa, niin minusta ne kaikki, miten ne lauseetkin jäsennellään ja miten ne rytmitetään, niin ne on ihan eri kuuluisia sitten kuin englanniksi. Että kyllä se varmaan ainakin tälleen suomalaisen korvaa, se on vaan luonnollista jotenkin, se suomen kieli siinä. Kyllä se täytyy sanoa, että toimii. Kyllä. Ja itse asiassa muutenkin niin kuin tuosta laulusta, niin kun oli puhettakin, niin aika paljon nyt mitä kuunnellut, niin just nämä varsinkin Sami sun Cleanit laulut, niin ne on nyt niin kuin ihan vimosen päälle. Kiitos. Se on niin kuin tosi hienosti. Joo, nyt jotenkin tuntuu, että löysi sitten oman sellaisen clean soundin. Aiemmin levyllä on jotenkin säveltänyt sen cleanin silleen väärään nuottiin, että ne ei oikein onnistunut nyt niinku. Jotenkin vaan loksahti palikat kohdalle, että löytyi se oma soundi. Tällaisella soundilla se pitää vetää. Joo. Tällaisella sävellellä. Niin, joo. Osaa laulaa jotakin. Niin. Ja mun mielestä just se, että se tuntuu tosi luontevalta, siis silleen, että se on niin kuin pirun hyvän kuulonen. Kiitos. Kyllä. No mitenkäs nyt sitten, levy tulee ensi viikolla ulos. Me pistän alesta toi linkit, mistä saa tilattua. Niin mitäs sitten tulevaisuus Thy Kingdom Will Burnille? No nyt yritetään tehdä tämän levyn sitten mahdollisimman paljon keikkaa, että saadaan myytyä levyä ja yritetään tehdä paljon Suomessa myös. Suomessa me ollaan tehty hyvin vähän keikkaa oikeastaan nyt. Sen jälkeen, kun alettiin levyä tekemään, niin jotenkin jäänyt Suomen keikat vähemmälle. No mun mielestä jos viime levyykin vertaa, niin teillähän oli jonkun verran kuitenkin ulkomaan keikkaa oli että mutta ei niinkään Suomessa. Joo, meillä oli vissiin 25 keikkaa Euroopassa ja sitten oli Suomessa oli 2 keikkaa. Niin joo. Niin, silleen, että nyt ehkä jos saisi vähän enemmän järkättyä. Niin. Tasattua ainakin, että mielellään se pitää ne Euroopan kiertueet vähän vaikka enemmänkin ja Suomessa sitten vaan lisää. Joo, kyllä. Yritetään. Mutta tällä hetkellä kyllä näyttää myös siltä, että meillä tulee olemaan Euroopassa nyt ainakin kesällä keikkaa, että pari keikkaa on sovittukin jo Saksaan ja siihen kiertue on tulossa. Siinä on 1 festari ja sitten on Berliinissä 1 keikka. Joo, no me mun mielestä jostain somesta kattelinkin, että oli joku festarikeikka oli jo niin kuin julkistettu. No, sellaiset, mitkä on niin kuin lukkoon lyöty ja siihen ympärille tulee sitten muuta. No mitäs toi kotimaan rintama sitten? No 1.3. on Kouvolassa House of Rockissa. Pidetään tällainen levyjulkkarikeikka sitten, vaikka levy nyt tuleekin jo
niin kuin ensi viikolla, mutta että 1.3. siellä on meidän ystävät Two Wolves soittaa meidän kanssa siellä. Tsekatkaa. Kyllä. On joo, kyllä kannattaa. He tulee Lappeenrannan ihmeet tai Lappeenranta, Kouvola, Akselin ihmeet sieltä. Että he tulee onneksi meidän kanssa sinne soittaa, niin saadaan hyvät kemut sinne. Sitten kesälle on alustavasti sovittu jo myös vähän tällaista oman kylän keikkaa, mutta siitä varmaan tulee myöhemmin sitten lisäinfoa, että kun hommat varmistuu. Että. Ei paljasteta kaikkia kortteja vielä. Ei. Pitää olla vähän jättää hiemmaakin. Voisiko teillä vielä jotain sanottavaa kanavan yleisölle? Tsekatkaa levy. On, vaikka nyt sanotaankin, että on aina viimeisen on paras, mutta tämä on paras. Tämä on erilainen, synkempää, kovempaa, enemmän meitä. Ja ehdottomasti, voin kyllä sanoa, että on kyllä paras levy, ehdottomasti. Kiitos. Tulkaa keikoilla. Joo, ehdottomasti 1.3. Kouvola House of Rockiin. Sinne jo sankoin joukoin tsekkaamaan uuden levyn. Tuleeko läpisoitto? Ei ihan, mutta suurin osa on kyllä uuden levyn biisejä. Pitää nyt vanhoikin vähän muistella. vanhat timantitkin soittaa sieltä. Kyllä. Mut suurin osa vedetään uusia. Tulee kova setti. Varmasti. Mä kiitän teitä, että pääsin taas treenikselle ja ei muuta kuin onnittelut 3. levystä. Kiitos paljon. Kiitos. Näin on. Kyllä.